Hei kaikille. Tässä puhuu. Metatron. Olen arkkienkeli ja haluan tervehtiä teitä ihmisiä näin videon välityksellä ja kaikille kaikkia hyvää toivotamme. Enkelit rakastamme ihmisiä, autamme ja opetamme ja teemme kaikkea teidän elämänne eteen tällä maapallolla ja toivon mukaan tämä video tuo teille tiedon siitä, että todellakin meitä enkeleitä on täällä teidän keskuudessanne. Olemme kaikkialla ja näymme henkisille ihmisille väreinä ja valoina ja välähdyksinä. Ja meidän tehtävämme on todellakin elää elämää teidän kanssanne. Ja niin. Tässä oli minun Metatronin tervehdys teille ihmisille. Olkaa hyvät. Kiitos. Kiitos arkkienkeli Metatron. Tämä oli hieno viesti.